Kajaanissa vietetään tänään isoja synttäreitä, sillä seurakunta järjestää kaikille tänä vuonna 10 vuotta täyttäville yhteiset syntymäpäivät. Seurakunta on muistanut 10-vuotiaita jo 30 vuoden ajan. Keskusseurakuntatalolle odotetaan reippaasti yli 100 lasta ja paikalla on myös toimittajamme Laura Tolonen. No niin kuin varmaan huomaatte, niin täällä Kajaanissa on melkoiset pirskeet tällä hetkellä käynnissä. Ihan tarkkaa tietoa ei ole siitä, että miksi seurakunta aikoinaan on päättänyt järjestää tänä vuonna 10 vuotta täyttäville tämmöisen juhlan. Mutta hei, juhlistetaan sitä perinteisesti 70-80 vuotta täyttäneet jotenkin, joten miksi ei sitten tällaisia, jotka täyttää ekaa kertaa pyörätä vuosia. Nämä lapset on tänään nähneet jo yhden esityksen ja sekä laulaneet synttärilaulun ja ihan kohta me pääsetään nämä ilmapallot vapaaksi. Näissä ilmapalloissa on liimattu tämmöisiä toiveita, kuten esimerkiksi, että kaikilla olisi turvallista olla kotona, kaikilla olisi kaveri ja ketään ei kiusattaisi. Joten hei lapset, eiköhän nyt seuraavaksi niin pääsetään nämä ilmapallot vapaaksi, eli mä lasken 3 ja sitten kaikki päästään nämä pallot. Eli 1, 2, 3! Onnea päivän sankareille!